breikki on käsky, jolla pystyy katkaiseen ilman semmoista niin kuin trimmissä vaadittuvaa rajaavaa objektia. Eli jos meillä ei ole sopivaa rajaobjektia, voidaan siltikin katkaista, käytetään täältä tämmöistä break-työkalua. Ja samalla kun mä valitsen mitä katkaistaan, niin mä tuun valinneeksi pisteen, mistä katkaisu alkaa. Eli tuosta kohtaa klik ja lopetetaan se vaikka tuohon kohtaan klik, niin sieltä välistä häipyy tuommoinen pätkä. Syy miksi mä näytin sen toisen pisteen vähän täältä ohi oli se, että en halunnut, että endpointti pääsee vaikuttamaan tuohon. Olisin tietysti objektisnapin voinut myös laittaa pois päältä. Sitten on olemassa semmoinen kuin break at point, ja se katkaisee, mutta se ei niin kuin tällä tavalla liikauta, se ei niin kuin tyhjennä tuosta tuommoista väliä, vaan se vaan katkaisee jostakin poikki. Eli nyt mä laitan täältä tämmöisen break at pointin päälle, ja nyt mä vaan näytän tuosta klik, ja nyt se kysyy, että mistä pisteestä tämä katkaisu tapahtuu, niin mä laitan vaikka objektisnapin pois päältä, ja katkaistaan tuosta pisteestä. Niin näinpä tämä muuttuu kahdeksi erilliseksi objektiksi, jotka sitten tuossa pisteen kohdalla vaihtuu objekti toiseksi. Tämmöisen joutuu tekemään silloin, jos vaikka viivalaji vaihtuu kesken kaiken, että toinen puoli on ehjää viivaa ja toinen puoli on vaikka katkoviivaa, niin se ei kerta kaikkiaan onnistu. Jos tämä olisi yhtä objektia, niin sitten joutuu tekemään kaksi objektia, josta toinen on ehjää viivaa ja toinen katkoviivaa.